No niin, terve taas. Olen täällä nyt jossain matkavlogautuksen parissa. Ja matkavlogautusta kappas nyt mulla taas aikaa reppassa. En ymmärrä näitä minun kameran logiikkaa, mutta ihan sama. Olen tosissaan mennä sinne koululle, tautin lähtee pyörääni. Saikuus. Yritän pian vaan väksyntiä yritän pian. Koht sillää ja sen jälkeen jatkan matkaani miten jatkankin. Tässä taluttelen vähän aikaa, koska täällä on nyt vähän jäätä, niin vähän matkaa aikana on vähän jäätä, niin talutan jään yli, koska en vitsi polkea sinne, koska minä satun vaikka kaatumaan, niin sitten jos kaadun, niin putoaa kamera, ja jos kamera putoaa, niin se voi mennä rikki. Toisin sanoen näin parempi siis. Ehdotusti, että tuossa sanontakin on, että hiljaa hyvä tulee. Kyllä. Älkää välittäkö tästä pientä vähän ennen pientä turbulenssia. Pientä turbulenssia on nyt jossain. Kamera vähän heiluu. Vähän epävakaa käsi kyllä. Saatan tulla selkäkippäksi smash. En ois milloin jonkin musta mulla on viimeksi pyöräytänä nyt tähän ylämäksi. Vaan viimeksi viime vuoden puolella. Olevassa loppujyrkänne. Nyt pääsin mäen. On pian pyöräni selkään. Että jatkan polkemistani. Tänään haluan tehdä silleen, että sanoin viime videossani siinä, että ottakas nyt. Että tekisin silleen, että ette näe minua, mutta näette maiseman. Tai nyt te näette minua, mutta ette näe välttämättä maisemaa, koska vai voisinkohan mä. Ainakin voi vähän matapua. Näin sitä ajellaan. Ottakaa. Jotta vähän parempi ota puhelimesta, ettei putoa. Näin sitä ajellaan. Tässä on minun pyöräni ja mikäs polku tää nyt onkaan. Hienoa maisemaa, kaunista. Kettupolku, siellä näyttää auringon. Siinä on puroa. Tuo ei ole sitä samaa puroa, mikä menee sinne, mutta kumminkin. Menemme pian sen puron alkulähteen ohitsekin jonkun ajan päästä. Mistä minä olen puhumassa ihmeenä. Ja se puro, millä nyt nälkää roskatkon videoni tai sen. Niin ohitamme pian sen puron paikan, missä se puro niin kun on saanut alkunsa. Tai mutta se alkaa. Ohitamme toisin sanoen erään lammen. Jep. Jatketaan. Ystävät, jatketaan. Tulee vähän lunta ja jäätä, mutta toivottavasti en kaadu. Oi paska, tuolta täytyy vähän hidastua edessäpäin. Täytyy vähän hidastua, ettei putua. Puhelimen näytetään ihan reunasta. Okei, mä tän nyt taluttaa tässä. Sitten mä menen erittäin varovasti. Pelottavaa. Very scary. Anteeksi, en nyt keskity teihin, koska mun pitää keskittyä tiehen, mutta kerkeän kyllä jaaritella. Selvisin. Katalatiet ovat takana. Mäkiä. Ei oo edes mäkikään, mutta on vaan niin paska kunto, ettei jaksa polkea. Ja taas jäätä. Voi perse. No, nää teleporttaa jäädä ohi. Pum. Ja pum. No niin. Ohitin jäässä. Tuossa menee sitä puroa. Kauas meillekin olen. Nyt suurin piirtein noin 2 kilometrin päässä. Odottakaa, käännän taas kamerani. Tässä saattaa vähän kestää. No niin. Nyt on vaikea, kun
on kumit tyhjänä ja pyörä on vähän liian pieni. Ja näin ne on vähän huono polkea, mutta kai me nyt pärjäämme. Se puru alkaa tuosta lammelta tuolta noin. Tuosta. Nyt pitää taluttaa. Mikä on kun ei voimat riitä, mikä on kun ei onnistu. Tosiaan menen ystäväni poppamiehen kanssa Konnarin koululle. Siellä on aina mukavaa aina tappaa aikaisin. Minä olen nyt 7, niin se oli minun ensimmäisen 6 vuoden aikana se oli minun koulun. Se on erittäin rakas minulle, se on minulle erittäin tärkeä paikka. Nyt pitäisi taas saada tää lähtemään tää pyörä loppumatkaan, katsotaan sitten. Vielä tullaan yksi kunnon ylämäki, missä saattaa olla vähän vaikeuksia, mutta vaikeuksista voittoa, kuten sanontakin on. Tää ei oo kumminkaan ihan semmonen video, niin mut kesällä mä teen sitten erikseen sen toisen videon, missä mä sitten pyörään koko matkan äitiltä iskalle. Mä näytän sen koko matkan teille, jos mä laisin kuvattua sen. Siinäkin tietenkin saattaa olla muutama pieni muotoinen juttu. On kilmantti, jos mun täytyy vähän käyttää teleporttausta, mutta oli velpuri, tiedän. Ihanan raikas tilalla. Ihanan raikas tuoksu. Vaikka okaasu nimittäin. Tosissaan. Menen vissiin ehkä tänä viikonloppuna. Saattaa olla, että mä menen minun tädilleni Anitta Myllyselle tuonne Espooseen. Hänen luoksensa menen ja siellä sitten saatan kuvailla videon. Jos toisenkin. En ole ihan varma vielä, mutta kumminkin. Hän on olla kohta koululla. On taas tähän tilaan. Täällä sitten tosissaankin tuulee aika reippahasti. Pahoittelen, jos nyt kuuluu vähän huonosti. Mä en itse tiedä, kuinka hyvin teille kuuluu, koska mä tosissaan tässä poljen, niin ilmavirta aina sitten. Ei jumalata, onks tuolla poppamies? Onks tuo poppamies? Onko? Ei jumalauta, onks tuo poppamies? En tiedä. Ei se vissi. Ei se oo poppamies. Ei ollut nyt, mutta kumminkin. Minä tarvitsen pikkuhiljaa kohta lopetella tätä videota. Voitais enää kuvausakaan enää olla paljon. Tai ainakin siinä vaiheessa vähän. Mitä on tehdä teleportauksen? Se on puu. No niin. Nyt voin jatkaa taas. Kappas. Siellähän näkyykin poppamies. Ainakin mä luulisin, että on poppamies. Se on poppamies. My old friend. Tuossa on Konnarin koulu. Sieltä se poppamies taas tuloo. Terve poppamies! Kuvaa video. No, minä alan lopetella. Jos tykkäsitte, jos et tykänneet, niin dislike. Poppamies. Tilatkaa kanavani. Se olisi moro!